Ja sitten otetaan loppuarvostelu, eli pientä mielikuvavirtaa siitä, miten matka meni. Näissä reissuissa on yksi hieno puoli se, että matka lähtee Porista, omasta kotikaupungista. Se on 15 kilometriä reilu, kun ollaan lentokentällä. Ja matkan järjestäjänä oli tällä kertaa TUI. En tiedä mistä tulee kirjainlyhenne. Mutta heillä oli hyvä kooste. Eli lentoyhtiö oli hyvä. Lentokoneessa siis harvinaista tänä päivänä tarjottiin ruokaa ja tarjottiin juomaa. Ei nyt mitään ihmeitä menomatkalla. Paluumatkalla saatiin oikein viiniäkin. Ja hotelli oli oikeastaan ihan erinomainen omassa hintakategoriassani. Meillä oli vaimo varannut 2 huoneen asunnon. Ja jos olisin itse ymmärtänyt, että kun kerran makuuhuoneessa ja olohuoneessa on ilmastointi, niin käytetään vaan sitä ilmastointia siinä huoneessa, jossa itse ei olla. Mähän tein virheen ja käyttelin sitä olkkarin ilmastointia samalla kun räpläsin tietokonetta ja flunssa siitä tuli. Sieltä tuli hivakka tyttö. Pienet oliivipuut kasvaa siinä ja noin. Melkein grilla. Hello. Täällä on hissi. Tämä jäikin. Siis tää sisätulo kuvattiin jo silloin kun me tultiin tänne, mutta sillä kuvamateriaalilla kävi vähän huono. Ping. Hissi on paikalla. Kakkoskerros. Kohta herra Busuki heittää soundit peliin. Noin. Ajatellen, että näin pieneen hissiin mahtuu vielä Busuki-soittaja. Se on tuolla katolla. Meinaat, että se on vähän niinku... Joo, se istuu siellä omalla tollilla. Meillä on toivottavasti siistiä käynyt. Ja kivampi näyttää torppa. 206 on meidän ja tässä on tämmönen ihan klassinen avainlukko. Ja kyllä, täällä on. Ei oo. Ei ainakaan suklaita ole ottanut, vaikka heille jätettiin. Katsotaan. Senkö taitaa sun jäljiltä vai? Pistäs avaimen. Ai tuo, mikä se Ehkä se ei sit vielä ehtinyt. Tänään on sunnuntai, mä veikkaan. Joo, ei sunnuntaisin varmaan siivot. Mut sit tää matkajuttu, tämä TUI, mistä sit lyhenne tuleekin, niin täältä tulee päivittäin tämmösiä retkitarjouksia. Mut kun nää on, osa näistä, vaikka me ollaan niinku Kreetalla, niin osa näistä kohdistuu ihan muihin saariin. Ja mitä tän Kreetan matkoihin tulee, niin ei tässä ole mitään outopaikkaa meidän lähellä. Tää on kyllä aika sekopäinen, mutta ei se väliä. Pienimuotoiset kahvilat oli kivoja ja laadukkaita paikkoja. Olut on Alfaa, Mytosta, Hellasta. No, ne on kaikki vaaleita oluita, tummaa täältä ei löydy, jos ei sitten jotain tuontiolutta ole. Mutta hyvin laskee toi vaaleakin. Ja sit se rätkäsee sun $700 sako ja sanoo, että sä et saa ikään tulla enää Suomeen. Mut jos ne tekeekin se täällä päässä. Ei tee, näillä on ihan sama mitä sä täältä viet. Selvä. Kun et vie mitään historiallisia monumentteja. Esimerkiksi jotain Sokrateen käärinliinoja täältä tai mitä lieneekään.
Tässä muuten keskustellaan plataanipuun varjossa ja juodaan erinomaista olutta ja syöt siis, no joo, myönnän, ahnehdin. Mä söin kaikki aivan loistavat pähkinät. Itse tehdyt kuulemma tai itse paistetut. Ja pähkinöitä täältä nyt ei suoraan pensaasta löydy. Mutta ihminen, joka viihtyy kasvien kanssa ja on kiinnostunut niistä, niin sille löytyy kyllä monen näköistä tavaraa. Ja kun kerran ollaan EU-alueella, niin kasvinosia ja siemeniä saa kuljettaa myös Suomeen. Aika uskomatonta, mutta siis ettei vaan olisi matkalta osunut käpälään ihan pikkuinen pätkä plumeria, eli temppelikukka. Sepä niinku temppelikukka pitää sisällä kukkasia ja käännetään tuo temppelikukka. Se on niin voimakas, että jopa tämmönen flunssa-elmeri haistaa sen. Tää on kaunis kuin mikä. Hyvä tuoksu. Ne ihmeet kutsutaan temppelikukaksi. Ja ihan sattumalta tuossa ohitse kävellessäni temppelikukka antautui ja pudotti tämmöisen kappaleen itseään siihen, että hiljainen ääni sanoi, että vie mut kotiin. Niinpä. Me otetaan nyt vähän ylimääräisiä lehtiä hänestä pois. Täytyy muistaa, että temppelikukan maitiaisneste ei oo niitä terveellisempiä juttuja. Voidaanko ottaa itse asiassa kaikki pois? Noin. Nyt meillä jäi plumeriasta tämmönen jööti, jonka me pakkaamme huolellisesti kotimatkaa varten. Toki täytyy myöntää, että pikku plumerian lisäksi niin meillä on myös tässä oleanteri, joka ehkä tulee valtaamaan Enäjärven maat ja pellot. Ja kukkasten lisäksi mainittakoon, että lokaaliruoka oli pääsääntöisesti hyvää. Klassinen kreikkalainen salaatti on aina mainio ateria. Ja sitten oli muitakin hyviä ruokia, paitsi että ilmeisesti turistikausi oli loppuillaan. Ja näin ollen yksi tämmönen schnitzeli oli paistettu kai koko turistikauden käytetys valarasvas. Ja täytyy myöntää, että mun vatta ei siitä oikein tykännyt. Mutta se on pikkuseikka. Ja kurkataan vielä aamiaispöytää. Käydään pöytäesittely. Siinä on grilli, leivät, pullat. Nuo on erityisen hyviä. Siemenet, rusinat, hetelmät, voit, juustot, makkarat, kananmunat, vihannekset, tomaattileivät, oliivit, raksut, erilaiset hillut ja hyytelöt. Sitten meillä on täällä paistetut munat vedessä. Tää on erikoinen juttu, mutta hyvä toimii. Täällä on kasvisgratiinia ja sikaa. Ja tässä on yleensä jotain makiaa. Aivan oikein. Pullo vettä. Ehkä kuitenkin hanasta, mutta kreetalainen vesi on kuulemma juotavaa. Silloin kun ole tottunut, että tämmöisillä ryhmäiko mitä nämä on, tämmöisillä helpoilla matkoilla on oppaat, mitkä opastaa ja kertoo asioita, niin täytyy kyllä sanoa, että toi tuin opastoiminta ei kyllä liikaa päässyt häirittämään. Ainoa paikka, missä oppaan näin, oli lentoasema. Mutta sepä ei haittaa, sillä täältä löytyi kyllä katsottavaa ja tekemistä. Tuo venetsialaislinnoituksen rauniot oli ihan hienoja. Ihan yleisesti tuossa kaupungilla oli kiva kävellä ja katsella. Vanha kaupunki muun muassa oli oikein kaunis, mukava ja joka paikasta sai riittävästi olutta.